No niin, ja oikein hyvää iltoa tai päivää ihan. Me tätä sukkataan sillä, kun eikö tätä videota katsomaan. Ja nytten meillä on melkein tai vähän tiukat tilanteet täällä. Taas aivan uskomattoman käsittämättömässä VL:ssä. Mä en tiedä, miten se voi olla mahdollista, että kun mä yhden pelin häviin, niin sit se häviöputki alkaa. Ja on ollut kyllä siis kohtalaisen uniikki VL kyllä taas kyseessä. Mä voin niinku summata sen oikeastaan tähän kuvaan pelkästään. 6-5 häviö, mulla on Expertikolla 7.1 ja 2.4 vastustajalla, mutta nyt kun tässä tämmöistä pientä tiltin tynkästä on, niin kun havaittavissa pikkuhiljaa, mä ajattelin, että mä otan teidät mun tueksi tähän viimeiseen otteluun, koitetaan hakea se voitto sieltä, ja jengihän näyttää tältä, eli kuten jotkut saattaa nähdä, niin on uusi vahvistus tänne tullut, eli Maldini, klubissa oli niin paljon SBC-kamaa ja toppereja uutta mä nettinyt, niin ajattelin sitä Maldinin tehdä tästä, vaikka aika moni on sanonut, että ei niin hyvä ole kuin aikaisemmissa peleissä, ja mun on vaikea sanoa, että onko tämä kuin hyvä ollut aikaisemmissa peleissä, koska mulla ei ikinä Maldinia ollut, mutta joka tapauksessa aika paljon pilkkuja on kyllä antanut, mutta muuten on kyllä ihan hyvin suorittanut. Joukkueen ylivoimainen heikkous on kyllä keskikenttä, Beckham, Kante, kummatkin on kyllä todella heikkoja, niin kuin en diggaa yhtään, samoin kuin tämä Valde, tämä on ensinnäkin vaikealla puolella, tämä pitäisi pelaa leftbackia, ja tämä ei osaa niinku syöttää ollenkaan, niin tosi paljon mulle tullut hasseja sen takia, koska mä oon koko pelin käyttänyt tähän mennessä semmoisia, että voikatkaan syöttää, mutta muuten tämä on kyllä tosi hyvä. Ja Moffi, ihan käsittämätön pelaaja, ihan niinku älytön pelin nopein pelaaja suorassa linjassa, ja 44 peli, 94 maali, 17 syöttöä, ja kaikki on rivalsissa kautta champsissa, ja maaleja on kyllä sylkenyt tosi paljon, mutta ihan siis älyttömän huono keskikenttä ja yksi puolustaja niin kuin oman pelityyliin, niin mä en tiedä, onko se sitten siitä johtunut. Koska tosiaan, mähän tuossa viime viikolla esim. Kun moni sitä kyselee aina, että miksi mä oon niin huono pelaama ja tälleen näin, niin mä en tiedä, siis se on vaikuttavan pään sisäinen juttu, että minkä takia VL ei omalla käyttäjällä niin onnistu. Mutta täällä on näköjään Suomen kansallislaulu, joku on siinä Tifa täällä, mutta siis, mitä mun mitikään sanoa, mä nyt unohin ihan kokonaan. Silloin mutta ysin näiden Dinho vastustajalla. Eli tosiaan siis viime viikolla mä pelasin mun kaverin käyttäjällä. Mä sanoin tästä jostain kontikatsausvideolla, taisin sanoa tästä näin, mutta pelasin mun kaverin käyttäjällä, joka ei ehtinyt pelaamaan se omalla käyttäjällä VL ja kysyi, että voinko mä käydä pelaa sillä muutuan pelin, ja sieltä sai jonkinnäköiset palkinnot. Ja noista mä menin sinne sen käyttäjälle pelaamaan, ja mitä mulla taisi olla joku 10 ja 0 aikakokri siellä, ja loppujen lopuksi mä lopetin 14 ja 3 aikakokri kohdassa. Kaveri oli tosiaan pyytänyt vain 6 voittoa vetämään, mutta oli sitten 14-3 kohdassa, kun 14 täyteen sain, niin mä ajattelin siinä kohtaa sitten, että eiköhän niin kuin voisi tässä kohtaa nukkumaan mennä pikkuhiljaa jo, vaikka olisi ollut ehkä ihan kiva testata mihin asti olisi päässyt, mutta siinä kohtaa alkoi väsyttää aika paljon, koska kello oli tosi paljon. Mutta sitten taas omalla käyttäjällä tämä VL on kyllä, tämä on aina niin kuin semmoista kärsimysten tietä. Tommi Läntistä lainatakseni, ettei niinku mitään ideaa. Ja nyt mä en edes ole niinku saman tien pelannut tätä näin, että nyt ei ole maanantai, ei ole maanantai 10 aloitettu pelaamaan, nyt on niinku ihan sunnuntai päivässä ollaan jo. Ja en ole kyllä ainakaan itse huomannut yhtään, että olisi nyt niinku täällä mitään helpompia vihyä tullut. Ja mä oon kyllä siis ihan kyllä niin kuin älyttömiä viime hetken sulamisia ollut tässä pelissä, tai siis tässä vielä se, että mitä niin kuin, mä oon 3 peliä hävinnyt lisäajalla sillä, että vastustaja tekee niin kuin 90 minuuttia kun on täyteen, niin vastustaja on tehnyt siinä kohtaa sitä sen voittomaalin tai tullut tasoihin, ja sitten mä oon hävinnyt siinä vielä, mikä on ollut kyllä hyvin unfortunate, ja sitten on vielä ollut näitä pelejä, missä on niin kuin tätä expect goalsia ollut paljon enemmän, ja näin, mutta mä nyt toivoisin, että mä jotenkin voi saada sen voitto tästä viimeisestä pelistä, koska mä en jaksaisi taas, että jäisi tähän cycling 10 voittoon. Mutta kyllähän se, niin kuin se isoin syy on niin kuin tässä ohjaimen käsittelijässä, mutta kyllä mä sanoisin, että tää on nyt tullut niin shokkina tää keskikentän, kuinka ohut tää on, että ehkä siihen voi vähän tuudittautuu tekosyynä. Mutta hei, meikäläinen on Jyp-fani, niin tämähän on semmoista ihan tuttua meininkiä meikäläiselle, semmoista omanlaista jyväskyläistä ideologiaa, että hauskaa pidetään, mutta joka peli hävitään, eikä mennä tulos edellä. Terveisin Jypin seurajohto, se on ihan tulosurheilussa, ei mennä tulos edellä. Ja ihan mahtava innovaatio, nuori Suomi, kaikki pelaaja.
kunhan ei kellä ole paha mieli ja sillä. Nyt Beckham olisi läpi, Beckham on laadettoman hidas, mutta please. Ja siitä Veska feikkiin ja Beckham saa sisään. Mä en kyllä tiedä mitä Beckham tuolla teki, mutta kelpaa. Ja Beckham, Beckham siis on ihan käsittämättömän hauska pelaaja käyttää itse pelissä. Eihän se, niin kuin, eihän se niin kuin in-gameissa niin kuin itse tuossa kentällä mitenkään hyvä ole, mutta sen kulmat ja niin kuin vapaapotkut on ihan älyttömän hauskoja. Samalla kun Moffi laitetaan vauhtia, kukaan toppi ei pysy sen tahdissa, koska nopein suojakassa linjassa, lengthi plus 98 pace. Se on niin hauska, kun tuolla pääsee läpi ja joo, niin ne toppakit vaan jää taakse. Siis Van Dijkkin jää taakse, se on ihme. Se on niinku ihme, mutta tota, mä nyt taas unohdin, mistä mä tuossa äsken selitin. Mutta tota, niin Beckhamin vapaapotkut, niitä tulee kyllä... Dinohan meinas päästä. Mutta muuten ei ole kyllä Beckhamista kyllä oikeastaan käytännössä mitään iloa kentällä. Okei, se ei syöttää ihan okosti, mut joka tapauksessa, kun se vielä kuitenkin on tuolla 60 defendingillä, mulla on tuossa CDM:n paikalla, vaikka mä kyllä pidän niinku toisella CDM:llä niinku on instructionissa sitä, että se on niinku pelaa ylempänä, että se ei niinku ole alhaalla ja tälleen, mutta ei se silti kyllä ihan optimaalinen ole, että se ei jota osaa niinku käytännössä yhtään ottaa vastaan näitä vastustajia täällä näin. Mutta aika lailla tota, älä jaksaa, saakeli Madhouse. Oli just sanomassa, että aika lailla samaa teemaa on tota, noudattanut tää peli on kaikkia muitakin, että mä meen halussa johtoon ja sit loppujen lopuksi jossain kohtaa se johtu vaan sitten niin kuin sulaa, mitä pidemmälle peliä mennään. Saataisikin sitä mappeja vähän vauhtia. Joo, ei tätä maalia saada. Joo, ei saa. Siinä olisi kyllä Veska liikkunut. Vähän kuin olisi vielä odottanut, niin olisi siirtynyt pois tieltä. Mappi ei kyllä mikään kovin optimaalinen ole tuossa laidalla, mutta Moffi on niin hauska käyttää sitä kaikkakin, että kyllä se nyt tuossa laidallakin menee. Että kyllä se nyt ihan kaiken hyödyn irti saisi tuossa sitä kaikkakin, jos se olisi, mutta tai ehkä semmoisis come on, yes, kiitos. Ehkä se olisi semmoisen, siis jos mä käyttäisin sitä 4-3-2-1 formaa, niin siis mappi voisi siinä olla ihan hyvä siinä niin, kuin, niin sanotun laitahyökkäjän paikalla, koska se on niin tiivis forma, että siinä se niin kuin pääsisi kuitenkin suorittamaan sitä niin kuin käytännössä strikerina pelaamista. Taas tiukkoja paikkoja, mutta en siis jotenkin tosi vaikea tullut tämä puolustaminen tässä VL:ssä. Laitaisiko meidän Moffia? Itse asiassa älä potkaise tyhjää, sä et oo mikään pele. Haha, olipa hauska vitsi, toi on soveltunut Megadonaankin. Ja hui saakeli, aha, okei, okay, interesting. Sit ois kyllä vihulle oikeassa elämässä vihelletty punainen vaarallisesta pelaamisesta, kun nappulakengät tulee siellä otsan kohdalla. Noniin, Graham Hansen. Jahas. No, menee se ehkä. Noinkin mä kyllä koitin ihan tuolla tota, keskittää sinne laatikkoon sinne Moffille päin, mutta no, ei sitten. Ja jos siellä on joku himopelaaja, niin saa antaa kehityskohtia, semmosia simppeleitä kehityskohtia mun pelaamiseen. Mä tiedän sen, siis mä osaan oikeasti myöskin puolustaa hyvin. Mutta se nimenomaan menee sit siihen, että sen pitää olla se oikea mindsetti. Pitäisi olla se oikea lataus näihin peleihin, että niinku pääsisi siihen zoneen, että olisi ihan kunnon, niinku, kunnon pelijuttu, pelifiilis menossa. Jotenkin, mä tiedän, se on jotenkin niin jännä juttu, mitä älyttömän paljon mun taso heittelee pelkästään sen mukaan, kuinka paljon mun tekee mieli pelata. Tai mun tekee aina mieli pelata, ja muuten kattokaa nää expected 1.4 ja 3.6. Että niinku, kuinka paljon se heittelee, niinku, se ei välttämättä ole niinku sit kuinka paljon, mutta mun tekee yleensä mieli pelata, kyllä. Tekee mieli pelata. Ja en niinku sinänsä kyllästy tähän peliin, mutta jotenkin se on vaan silleen, että Mä en osaa selittää sitä. Joskus mä vaan niinku, kun mä oon siinä zonessa, niin mä voin voittaa siis käytännössä kenet tahansa. Ihan sama kuka tulee vastaan. Laittakaa kompeet vastaan, laittakaa kenet tahansa. No okei, ehkä nyt ihan kompeen, mutta pointti pysyy silti.
Mut sitten kun se niinku jotenkin, ehkä se menee siihen turhautumisen puolelle, vaikka mä itse ehkä välttämättä tajua sitä, että se turhauttaa, niin sitten mä alan ehkä niinku pelaa paljon huolimattomammasti ja paljon hätiköivemmin, kiitos, siinä on suomen kieli, mutta en tiedä, mutta nyt tästä voisi tehdä maalin kyllä, pikku nätti siihen, mä ajattelin, että se olisi ehtinyt sen veskan yli. Hyvä Beckham, pidä pallo, hyvä. Ei päästä tätä Finesse Griezmannilla. Laitetaan Mappelle. Pikku feikki. Siitä vielä vähän lisää feikkiä. Kiitos. Hyvä. Mahtavaa. Tätä me kaivataan. Lähteekö vihu menee jopa? Kato lähtee menee. Jees, me ei pullahdettu siihen yhteen, tai siis pullahdettu siihen 9, mihin viimeksi jäätiin. Ja tää oli kyllä siis aivan käsittämättömän huono vielä omasta mielestä. Siinä oli hyvä alku. Sitten se hyvin pimeä hetki. Mä taisin hävitä siis ihan oikeasti valehtamatta joku 6 tai 7 peliä siihen putkeen. Että sen puolesta mä oon ihan iloinen, että tässä kohtaa niin päästiin vielä niin tähän ihan kunnioitettavaan, tai kunnioitettavaan, ei ole mikään kunnioitettava. 14 on mun mielestä ensimmäinen kunnioitettava kaikki. 11 on niin se default, mihin pitäisi aina niin päästä käytännössä, ainakin omilla pelitunneilla. Mutta joka tapauksessa mennään avaamaan palkinnot. Katsotaan, tulisiko meille mitään kivaa. Jo 6 keskikenttäpelaaja olisi kiva. Edellä tulee mun ensimmäinen promolappu, mikä on Spinazzola, mutta mä en kyllä tulla Spinazzolalla tee valitettavasti mitään, että musta tuntuu, että meidän tässä ihan niin kuin kokonaisuus edellä informiakin, mulla on varmaan vielä se yli 10 kappaletta klubissa, niin mä otan toki siis koko velin tosta noin, mutta yksi kappale neimareita kyllä kelpaisi. No yksi kappale 88 Brunojakin kelpaa, kyllä mä tämänkin mielellään otan, ja sitten vielä viimeinen pikki, ja täältä tulee, että olisi ihan kiva, jos olisi pelin ensimmäinen kuukausi, mutta eiköhän se Donnarumma oo. Ihan ok, 87-88-88. Yleensä, siis mun mielestä pekamat kuin yleensä. Mutta tosiaan täältä näköjään tuli objektiiveja kauhean läjä, täältä saisi näköjään XP-lakin tuo 83-20. Nyt voisi ottaa sen kuleksimasta tuosta, mutta mä säästän sen tonne tottyyn. Mä tiedän, että se olisi ehkä viisampi tuo 87-83, koska 87 ehkä mahdollistaa enemmän tutyn saamista, mutta 83x20 on paljon hauskempi, vaikka näistä sakkoa sen ehkä yhden walkoutin. Mutta onpahan sitten ainakin tavaraa, millä tehdään jotain sitten. Ai olikohan täällä muuten vielä joku VL-objekti, mistä olisi saanut jotain. FC Pro Season Win Like 83, okei, mä en huomannut, että tämmönenkin on täällä. Ja Win 30, 84x5, mä kyllä tuon 84x5 taidan sinne totyyn asti säästää, toivottavasti ei kukaan pahota mieltään, mutta avataan itse nämä VL-palkinnot tältä kuleksimasta. Ja totyynä sitten avataan kaiken näköisiä paketteja täältä, näin mulla on näin isoja paketteja täällä säästettynä, eli otetaan ensimmäisenä tämä Rare Players-paketti ja Ultimate-paketti, näistä nyt ei yleensä mitään tule, mutta josko näin yllättäis, ei oo Van Dijk, se on aina toi Newcastle, se on joka ikinen kerta toi Newcastle, se ei ole vielä, en ole vielä sanonut Van Dijkia kertaakaan, mutta Newcastle saakelin CB Hollantia näkee kyllä niin monesti niin koko ajan, että ei mitään ideaa. Sitten Ultimate-paketti, eikä näytä promoa täältäkään tulevan, sieltä tulee ranskalainen CDM, ja onko se Engolo Kantee. Ja tupla walkout Ultimate-paketista, hei! Ja toinen on vielä Kimmich 88. Maistuu, toimii. Ja hei, informi vielä päälle, ja näillä on hintaa jatkalla kuinka paljon. Jotain tota luokkaa sinne vaan. Ai että, nyt oli kyllä siis ensi vuoden ensimmäinen oikeasti hyvä Ultimate-paketti. Tästä ei kyllä siis kolikollisesti kyllä jäänyt voitolle vieläkään, mutta josta niinku kolikoilla ostaisi tuolta stokasta, mutta kaikista lähiten sitä päästy. Sitten täällä olisi se Tradeable 85 Kagone jossain. Tässähän se näyttäisi olevan. Nyt anna meille joku spessulappu. Ei spessulappua. Espanja. CM. Parejo. Ei tuu ikinä, vaan joka ikisestä paketista. Ja tupla. Ja se on Mead. 88-86. Ihan positiivista. Aina pitää olla iloinen, kun noista sitten minimiä tulee. Mutta sitten meillä on viimeisenä toi Campaign-paketti. Ja mitä se on meille nyt keksinyt? Eli täältä voi saada Trailblazerin, Centurionsin, Triple Threatin tai Prolivein tai Thunderstruck-pelaajan, eli kaiken näköistä voi saada. Ja mitähän mä täältä haluaisin? Mä nyt en taaskaan niinku yhtään muista, mitä täältä on saatavilla, mutta mä toivoisin, että täältä joku hyvä nosto tulisi, semmoinen tosi kiva nosto. Siitä lähtee. Thunderstruck, Kai, Englanti, CM, Chelsea. Ei vieläkään mitään, kuka tää on.
Come on. Taitaa olla kaikista, siis tää taitaa olla kaikista huonoin, mikä tuolta on mahdollista saada. Mähän aikaiselle tietää, että tää on kaikista huonoin, minkä pystyy saamaan. Okei, ehkä mä ansaitsin sen sen jälkeen, kun mä sain 30 Modricin putkeen tosta noista pakoista. Mutta tosiaan tässä on pakkatilanne tällä hetkellä totti odottamaan, nyt kun tuli vielä niitä 8-5 paketta joka päivä tehtäväksi, niin pystyy sitten niitä vääntämään, niin siitä saadaan joka päivä lisää. Ja en kyllä tiedä, mitä tämän jengen kanssa pitäisi tehdä, siis tämä keskikenttä vaatisi niin paljon. Mä en tiedä, onko siellä joku hyvä evoluutio, minkä pystyisi tehdä tähän. Että jos on jotain ehdotuksia, niin otan kyllä vastaan. Hyökkäys, aivan 5-5, puolustus, ihan jees, Balde lukuun ottamatta. Siis Baldet on nopeudella hyvä, mutta just se, että kun se ongelma on se, että kun tämä pitäisi saada tuonne vasemmalle puolelle, että tämä olisi hyvä. Mutta sitten tässä on ongelma, että mä en halua Havertziikaa pitää tuolla oikealla puolella, koska se olisi niinku kätevä siellä. Et jos ehkä, mä kokeilin tuossa jossain kohtaa semmoista virkatelemaa, että mulla oli mun keskikentän pelaaja oli niinku right backinä, Balde left backinä ja Havertz oli niinku keskikentällä, mikä toi mun mielestä ihan hyvin jopa silleenkin, että sekin olisi vaihtoehto, mutta tähän keskikentällä nyt vaan pitäisi niinku löytää joku jotain, mikä olisi vähän niinku parempi. Mutta joo, joka tapauksessa hyvin paljon kiitos katsomisesta, jotka eksyi tänne asti videota. Sanokaa kommentteihin, jos olette itse sanoneet hyviä nostoja VL-palkinnoista, ja ei kai mulla tähän hätää enää mitään muuta sanottavaa ole, vaan että hyvin paljon kiitos katsomisesta, ja hei hei.